Arvoisat kansalaiset, kirjoitan teille avoimen kirjeen. Se koskee ehdokkuuttani vuoden 2011 eduskuntavaaleissa. Kyllä, pyrin eduskuntaan, vaikka tiedän, että politiikka on mielessäni jo lähes tiensä päässä. Statuksensa menettämässä oleva omaa etuaan ajavien keikareiden leikkikenttä. Olen kanssani samaa mieltä. Se on pilattu häikäilemättömällä välinpitämättömyydellä ja röyhkeydellä. Sisälläni kytee kuitenkin pieni toivon kipinä, aavistus muutoksesta, joka on toivottavasti väistämätön. Toivon, että omien etujen tavoittelu on kohdannut tiensä pään ja tilalle saadaan yhteiskuntaa johtava, tasavertaisuutta vaaliva järjestelmä, jossa yhteisöllisyyden myötä jokainen ottaa vastuun paikastaan ja keskittyy yhteisen hyvän puolustamiseen. Media toistaa kilvan samaa kaavaa. Menesty tai tuhoudu. Tähän sanomaan piiloutuu ajatus, joka mahdollistaa kyvyttömän hallinnon toimet ja jatkuvan, näennäisesti ongelmia ratkaisevan agendan, joka näkyy verojen, hintojen, maksujen ja taksojen korotuksina. Jokaisen ihmisen tulisi olla stara, supertähti tai julkkis, menestyvä liitäjä ja pärjääjä. Tällä sanomalla voidaan tukahduttaa tyytymättömyys ja kiusalliset kysymykset leikkausten ja veronkorotusten tarkoituksenmukaisuudesta ja oikeudenmukaisuudesta. On helppoa sanoa ihmisille, jonka järki sanoo, että bensalitra tai sähkö ei voi oikeasti maksaa näin paljon, että hän on persaukinen luuseri. Ihmisten pitäminen tyhminä on loputtava. Vielä minäkin haaveilen yhteiskunnasta, jossa virkamiehet, ministerit ja kansanedustajat sekä viranomaiset ymmärtävät, että elämä ei ole kilpailua, johon on pakko osallistua, vaan se on yhteisö, johon jokainen voi kuulua tuntematta oloaan muita vähemmäksi tai heikommaksi. Jokaisella on oikeus olla erakko, jokainen saa olla köyhä, erilainen tai samanlainen, jokainen saa elää elämäänsä rauhassa. Ilman, että se on suurta taistelua jatkuvasti kasvavien verojen ja maksujen maksamiseksi. Valtion on ymmärrettävä, ettei se kerta kaikkiaan enää voi vaatia ihmisiltä enempää. Sillä ei ole siihen oikeutta. Sen sijaan sillä on velvollisuus antaa kansalaisille valta päättää omasta elämästään. Tuleeko hänestä tähti vai aivan tavallinen omissa oloissaan rauhassa asuva ihminen ilman menestyksen paineita? Ilman kelvotonta hallintoa me pärjäisimme kaikki. Nyt meidät on laitettu koville. Hinta on jo liian korkea. Pyrin eduskuntaan, koska voin muuttaa huonon kehityksen hyvää. Minua ei voi lahjoa, en aja omaa etuani. Minulla ei ole mitään salattavaa. En mielistele, olen rohkea ja päättäväinen. En myöskään yritä olla samaa mieltä kanssanne. Sen sijaan toivon, että te olette samaa mieltä kanssani, koska silloin meillä on vielä toivo. Kunnioittaen Eero Koli.